No niin, saatte täältä vähän tällaista toisella kameralla kuvattua materiaalia. Ja hyvin kissa kulkee, niin kuin voisin sanoa, että hyvin uutta villaria on nyt. Uutta villaria on nytten ulkoiluttu jonkun verran ja tässä mä ajattelin ulkoilla itsekin. Kello on vasta 11, kohta 12 tulee ja päivä on komea. Voin sanoa, että hitto on komea päivä. Olisi jonkun vesipullon, jonkun juoman olisi voinut ottaa mukaan, mutta kyllähän meikäläinen ilman juomaakin tässä pärjää. Juodaan sitten kotona vettä niin pirusti kylmänä ja muutenkin tollasta. Tällaista hyvin kissa kulkee ja miten sanotaan, että hyvin rullaa pyörä. Ja sanon, että kiitoksia meikäläiselle fillarin lahjoituksesta. Erittäin loistava. En voi muuta sanoa kuin kiittää. Kiittää tästä fillarista ja nyt päästään oikein mukavasti pyöräilemään. En olisi uskonut, että meikäläinen pyöräilee tällaisella fillarilla täällä ja menee täällä, ettei mennä millään munamankella, missä ei mikään toimi. Justeus toimii, jalkajarrut ja satula on ihan perseestä ja kaikki menee ihan perseelle, mutta nyt toimii kaikki ihan loistavasti. Kiitoksia vielä kerran ja kiitos kaikille tilaajille. Teitä on runsaasti siellä, yli 20 000 tilaajaa oikein. Iso käsi meikäläiseltä täältä teille. Toivottaa meikäläinen täältä ja jatkaa tästä matkaa ja katsoo mihin tässä päädytään tällaisella fillarilla. Kun on näin makea ilma, ajattelin tohon jos menis sinne sillalle mikä tuolla on ja muuta katselemaan, niin lähdetään eteenpäin ja katsellaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Oikein hyvää vappua kaikille, sehän on se päivä tänään. Ei muuta kuin 5/5 tälle päivälle ja muutenkin. Nyt on 5/5. Ei muuta kuin oikein hyvää auringollista päivää kaikille. Ulkoilkaa nyt niin, että lähtee. Sieltä se möllykkä paistelee. Ei muuta kuin tsemppiä ja meikäläni jatkaa matkaa täällä. Kunnolla fillarilla vielä kerran. Iso kiitos. Juuri teille kaikille. Näihin kuvia tunnelmin täältä tää. Jep, paikan päällä ollaan ja tässä tulin tähän näin ja mä ihmettelin, että ne tekee lasitetut nämä. Laittaako ne lasit tähän nyt vai onko tässä ollut aikaisemmin, en muista yhtään, mutta tänne tullaan laittaa. Ja onko täällä joku riakunut pahasti täällä ja toi jää luottaan toi villari tohon. On, täällä on joku riakunut pirusti. Katsotaas kohta, kun saadaan noi autot meneen tosta ensiksi ja täällä sitä ollaan, tässä sitä nyt ollaan ja tuolta näkyy toi toiminen. Mun on tarkoitus jo tuossa jossain vaiheessa mennä tonne noin, tonne syömään tonne ylös ja katselee maisemia tuota ylhäältä ja juomaan kahvit. Sinne olisi tarkoitus mennä jossain vaiheessa. Sieltä tulee sitten video paremmin tuolta ylhäältä sitten. Sieltä ylhäältä tulee sitten video jossakin vaiheessa. Joo, tässä nyt ollaan tässä ja tota Upeet maisemat on, kattokaa nyt juman kautta, kun on upeet maisemat. Huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Ja aurinko paistaa komeesti, voi morjes, mikä vappupäivä. Joo, mikä päivä, huhhuh, nyt on 5/5. Meikäläisellä munamankeli kulkee ja toi uutta fillaria on ulkoilemassa. Sitä ulkoilutetaan nyt, se saa nauttia ulkoilmasta. Hitsi, kun toista fillaria ei kukaan ulkouluta nyt se yksinään on siellä varastossana. Harmittelee, kun ei pääse vappuulkoilulle. Ei voi mitään. Ja sit mä huomasin, että täällä on joku riehunut sillä, että täällä on tää lasi. Tää on kai tupla, tää on vielä tupla lasi. Tässä on molemmin puolin mun mielestä lasit, taisi olla tupla lasit täällä. Niin joku ton ei vitti koskea hirveesti, ettei tuu haavereita. Joku on rikkonut tän lasin täältä sillä, että se on ihan säpäleinä. Aika moneksi säpäleiksi on mennyt. Kun lasia kattoo, niin kyllä se aika hyvään säpäleisiin on mennyt, kun mistähän se isku on tullut, että mitähän siihen on iskeytynyt sitten, niin tällaista.
on se jännä, että varmaan isku on tullut tohon kohtaan, sormen osoittavaan kohtaan siihen ja sit se on siitä lähtenyt leviää ja tämmöstä. Niin. Tällästä. Täällä sitä mennään eteenpäin ja nautitaan auringosta säästää ja katsotaan mihin munamankeli kuljettaa. Kunnon uutuus. Kiitoksia vielä lahjoituksesta. Ei lähde mihinkään tällä. Tällä vedetään vielä monta vuotta, vedetään tällä fillarilla. Tää on sellainen kesäfillari. Mun täytyisi hommata itselle talvipyöräkin. Vielä kolmas sellainen talvipyörä, mikä olisi sitten talvipyörä, jos talvella pakkasissa ajeltaisiin. Sellaisissa kovissa pakkasissa, 15-20 pakkasissa vedettäisiin talvellakin. Niin sellainen talvipyörä pitäisi varmaan hommaa. En tuu ajeleen tällaisilla. Kaksi fillaria on, mutta ne on kesäpyöriä, ei talvipyöriä. Ei mulla sen kummempaa, että mä jatkan nautiskelua ja fiilistelen tässä ja katselen maisemia mukavasti. Ja tällaista. Niilo 22. Moro moro. Illemmana tulee video sitten. Nyt on pyöräilemässä ja tollasta. Jonkunlaisesti aurinko paistaa mukavasti ja tämmöstä. Juu, tulee ja toi uusi fillari toimii ihan loistavasti. Ainoa kun puuttuu vaan lokasuojat ja lukko, niin sitten ja sit siinä ei sitä jalkatappiakaan eikä mitään sellaista, kun senkin saisi. Sekin täytyy siihen hommaan, kun semmonen sellainen siinä on, että siihen täytyy hommata sellainenkin. Toimii ihan loistavasti, ei oo mitään vikaa fillarissa. Bum, ei mitään. Joo, moi. Juu, siinä oli semmonen pieni fanipuhelu ja saitte kuunnella meikäläisen ääntä sinne linjoille, että ei sinne vastapuolen ääntä kuulu, mutta meikäläisen äänet kuuluu, että mitä se kyseli meikäläiseltä, niin tuli sitten videolle, kun en viittinyt videoa sammuttaa sen takia, että vastaan fanipuhelimeen. Niin saitte katsella upeita maisemia sillä aikaa, kun meikälä oli puhelimessa. Joo, on maisema ja olisi hieno vetää jollain veneellä tosta. Veneellä tossa nytte ja tosta oikein kunnolla vesis veneellä tosta. Ja tai sitten vetää vesisuksilla. Ai morjes, mikä hieno keli olisi vetää vesisuksilla. Ai ai. Näin, ja nyt maistuisi kyllä kylmää vettä, jääkylmää vettä. Ai että, oikein lasi semmoista kylmää vettä, missä on jääpaloja vedessä, niin semmoinen kylmä. Ei mitään, heti te luulette, että meikäläinen puhuu jostain kylmästä oluesta, mutta ei, ei. Olut on menneen talven lumia jo meikäläisellä, että tämmöstä. Kyllä vähän tärisi tää silta, kun pussi meni tästä, niin kyllä vähän tärisi silta. Joo, ei meikäläisellä sen kummempaa. Meikäläinen nauttii tästä päivästä oikein täysin rinnoin ja kattelee, mitä tässä illalla tapahtuu. Tälle päivälle vielä tulee muuta, mutta mä ajattelin, että tuolle tulee paljon kilometrejä tänään tolle fillarille. Ja satula on loistava. Ei ole semmoinen satula, että perse puutuu saman tien, mutta ihan sillä, että ei. Moro moro. Juu, ei muuta kuin mä jatkan katselua ja katsellaan ja näkyllään. Näihin kuvia tunnelmia täältä.